Okei, tänään mä yritän saada niin monta sinistä kynää. Niin paljon, kunnes tää shortti loppuu. Ei! Okei, täytyy laittaa 1 laikki, 2 laikkia. 3 laikkia. Ei. 4 laikkia, 5. Ei, nyt tää täytyy scrollaa kaikki. Seuraavaan pariin. Yritetään saada isoin Robux-määrää. Wow! Onks tää nalsepä? Seuraavaksi yritetään saada tää letku tälle tyypille. Sitten tää tälle. Sitten tää tälle. Ja talvitakki tälle. Hyvä. Nyt toivottavasti saa isoimman voiman. Me yritetään Metin! sun videot tekemistä.